siis täällä taas. Hyvää päivää ja heippa kaikki siellä ihanat höpönassut, hassut höpönassut. Nyt on semmonen tiedotus, kaikki kuulolla tarkkana siellä kotikatsomoissa. Nimittäin Nyyssikseltä on tullut jälleen uusi eksklusiivinen diili, nimittäin super mega monsteri diili pitkästä aikaa. Ostat 100 eurolla, saat 30 € Nyyssiksen omalla koodilla alennusta koko höskästä, mitä tilaatkaan fitness-tuvulta ikinä. Ja mikä parasta, siis blogissa tämä linkki, menkää sieltä linkin kautta fitness-tuvun sivuille, tilatkaa sieltä, mitä nyt ikinä tulette tilaamaankaan. Kunhan 100 € tulee kasaan, käyttäkää se mun antama koodi, saatte 30 € alennusta ja tadadaa! Viekää se tilausnumero mun blogiin sinne kommenttiosioon, jonka jälkeen olette mukana kilpailussa. Ja palkintona on tämä Kit Visionin Escape 4K Action Camera. Yeah baby! 160 € OVH. Ja tämän voittaa yksi onnekas itselleen ensi viikon maanantaina. Eli tämä viikko aikaa sunnuntaihin asti hyödyntää monsteridiili ja osallistua kilpailuun, jonka pääpalkintona, tai siis palkintona ylipäätään on tämä ihan järjetön action kamera. Pääset kuvailemaan omia treenejä, omia tekemisiä, ikinä mitä haluatkaan. Tää on vedenpitävä, tässä on vedenpitävä kuori mukana. Tähän tulee mukaan kaikenlaisia fillarimountteja, helmetmountteja, strapseja ja muita. Eli täyden paketin kamera, action kamera, jonka sinä siis voit saada itsellesi, kun käyt hyödyntämässä Monsteri Dealin blogissani ja osallistut samalla sitten omalla tilausnumerolla siihen kilpailuun. Yeah baby, action camera, du. Hei, tää on kova juttu, käykää tosiaan hyödyntämässä tää tarjous. Tää on voimassa siis sunnuntai-iltaan 23.59 asti voimassa ja hyödyntäkää. Ja mikä parasta, tämähän on just sellainen diili, että jos siellä on jo tarjouksia, siellä on tarjoustuotteita, klikkaakaa niitä, tilaakaa niitä tarjoustuotteita ja siltikin saatte sen 30 € alennuksen, kunhan vai kokonaissummaa ylittää, tää on vähintään se 100 €. Yes! Ei muuta kuin onnea kaikille tähän kilpailuun ja käykää hyödyntämässä Monsteri Diili. News is out. Boom, baby!